Tämä on tällainen Ponin välivuolu. Ensin vähän putsataan. Otetaan vaikka vielä teräsharjalla. Kivet pois, niin pysyy puukko paremmin terävänä. Sitten vähän tuosta vaan. Keskijuure. Kulmatuet. Pyyhkäistään vähän köykäisesti tuosta. Viedään ne tänne aivan kantapäälle asti. Näin. Sileä raspi. Vedetään sitä vaan täältä suoraan taaksepäin. 1. Näin nyt kantapää. Raspin jälki on tuossa säteen leveimmällä kohdalla. Sama toiselle puolelle. Nyt on kantapäät on samalla korkeudella. Ja sitten ei tarvitse kuin pieni varpaan pyöristys. Ja tuossa on 3 viikon vuoluvälin vuolu. Ei tarvitse olla mikään iso. Tuosta vähän vielä putsataan rämmälettä vähän pois. Ja vuolun ei tarvitse olla mikään massiivinen. Tämä tehdään sitten seuraavan kerran taas muutaman viikon päästä ja mitään muuta tälle ei tarvitse tehdä. Kaviohoitoakin pystyy tällä tapaa harjoittelemaan, että kuiva harjoittelua näin puukolla, taikka tässä kohtaa tämä on tämä. Ja kuvitella, että se olisi niinku puukko, sillä vedetään vaan pintaa pitkin kulmatukia. Sitten kavion levein kohta, sitä voi kokeilla kaviokoukulla, että mihin kohtaa se säde muuttaa muotoaan. Tuossa kohtaa on sellainen pieni nyppylä. Siinä on kavion levein kohta. Ja tämä on kaikista tarkin tapa löytää kavion levein kohta. Koska sattumalta se nyppylä on justiinsa siinä kavionivelen kohdalla. Sitten sama uusiksi. Sädettä vähän. Sitä ei tarvitse ottaa paljon, kun vähän vaan kokeillaan. Kulmatuot putsata, sädettä putsata. Sitten otetaan se raspin sileä puoli. Muutama veto noin.
vähän tasoitetaan. Pieni pyöristys varpaalle. Putsaus. Samalla tunnustellaan, onko se kavion levein kohta mihinä. Koska se on sellainen hyvä taito osata löytää se kavion levein kohta, kun ruvetaan niin oikeasti vääristyneitä kavioita korjailemaan. Harja. Säteelle kevyt putsaus. Kulmatuot vedetään. Kulmatuot poistetaan tuosta, että se ei makaa anturan päällä. Muuten se painaa anturaa. Martokaviosta loppuu verenkierto täältä paikkeelta. Ja se on aina sitten oma hommansa ruveta sitä korjaamaan. Tuosta voi kokeilla painaa säteestä, että nyppääkö hevonen jalan. Muutama veto. Noin, tuo on tarpeeksi hyvä. Tuo on hyvä. Tää tuosta voi pikkuisen madaltaa. Kunhan kantapäät pysyy oikealla kohdalla, niin sitten sillä pärjää paljon paremmin kuin yhdelläkään tutkinnolla. Pieni varpaan pyöristys. Ja sitten kun se on vuoltu, niin uudelleen tarkistetaan. Siistitään vielä kulmatuista se, mikä äsken ei vielä siistiytynyt. Ja siinä on pieni välivuolu, menee ehkä 5 minuuttia. Tekee 3 viikon välein, niin se riittää.